Kaisa Jokinen. Sitten voittajajoukkueen kapteenin ajatukset illasta, se oli melkoista menoa suuntaan ja toiseen taas. Joo, että kaksi ekaa erää oli kyllä hienoa tulitusta meidän puolelta, että kolmannessa oltiin jo hyvin johdosta ja sitten tosiaan pikku nukahdus ehkä siinä sitten on keskittymisen kanssa ja kaveri pääsi peliin mukaan. Mutta onneksi toi neljäs erä sitten kuitenkin kääntyi meille, että jaksettiin loppuun asti viedä ja taistella. Mitkä oli tärkeimmät annit tästä pelistä voitollisesta? No siis ollaan ehkä tuossa nyt katsottu pari peliä, kun HPK on taistellut ja hakenut jokaista palloa tuolta seiniltä asti, että nyt oli meidän vuoro näyttää mitä me osataan ja viedä loppuun asti palloja ja taistella joka pallosta. Ja nyt oli tosiaan oikeastaan voi sanoa, että uusi joukkue, joka tuli tuohon noin ja näytti sen, että mitä me osataan ja millä tasolla me pystytään pelaamaan ja tultiin ihan täpöillä peliin. Oletko huolestunut siitä, mitä tapahtui kolmannessa erässä? No, siitä välillä sattuu, että voi vähän nukahtaa, mutta en. Tietenkin päästettiin ehkä vähän liikaa, että siinä se pari palloa olisi ja sitten ohi, tai niinku, että päästä siitä rotaatiosta eteenpäin, mutta kuitenkin vietiin se neljäs erä, niin se voitto on nyt tärkein homma. Kiitoksia Tomi Lemminkäinen. Tuossa puhuttiin, että ottelusarja tavallaan 0-0, niin vieläkö löytyy uusia jekkuja sitten molemmilta joukkueilta tuohon viidenteen? No ei varmaan pelin alkuun kumpikaan mitään muutoksia tule tekemään, mutta meillä on yksi jekku vielä takataskussa tänäänkin sitä oltaisiin tuossa neljän erän lopussa käytetty, jos olisi tarvittu, mutta onneksi saatiin erä poikki. Mutta mun mielestä tämä sarja ansaitsee viidennen pelin, että kaksi tasaista joukkuetta ja kumpi vaan olisi jokaisen pelin voinut voittaa. Tänään ehkä me oltiin kuitenkin selkeämmin parempi joukkue, mitä muissa otteluissa on ollut voittajajoukkue. Että siinä vaan tapahtui totaalinen sulaminen siinä kolmannen erän lopussa, mikä esti tänään 0-3 voiton. Toisaalta HPK paransi peliä ja Areena heräsi henkiin, niin sai hurmoksen siihen erän loppuun, mihin ei pystytty vastaamaan. Mitä muuta toi sulaminen kuin se, että kotiyleisö heräsi henkiin ja HPK teki onnistumisia, niin mitä muuta siinä tapahtui? Mikä se rotaatio oli, mikä siinä oli ongelma? No, kyllä kai siinä loppujen lopuksi taisi olla sit kaikki ongelmat. Niin aluksi mun mielestä ei saatu tapettua ja sitten alkoi tulla vähän vastaan tuossa ongelmia. HPK hyökkäsi tehokkaasti jatkopallot kenttään. Siinä oli hiukan aikaisemmin oli hyvä paikka pakella tempasta yhtä vastaan 19-12. Mä uskon, että se erä olisi siinä, mutta sitten kun ei sitä tehty, niin pääsi HPK:sta vielä peliin mukaan. Ja samoin merkki oli vähän neljännessä erässä, mutta siinä me ei menetty niin isoa johtoa, niin varmaan se olisi sitten henkisesti vähän helpompi kuitenkin pelata se erän loppuun. Jokinen tuossa totesi, että tänään oli LPV:stä uusi joukkue, joka tuli peliin. Mitäs sen takana oli? Sen takana oli Vesa Kujanpään puhe tuolla pukuhuoneessa. Ennen peliä niin joukkue oikeasti oli ihan erilainen. Sovittiin ennen peliä, että kaikki pistetään likoon ja pelin jälkeen kenelläkään ei saa olla sellainen olo, että ei ole kaikkeensa yrittänyt, saa pelaa huonosti ja mielellään hyvin, mutta se, että on kaikkensa yrittänyt, niin sit jos ei se olisi riittänyt, sitten ei voi mitään. Mun mielestä yksi ratkaisu tänään oli, totta kai meidän syöttö oli kova, mutta niin laitapelaajana Leenalla on vieläkin liikaa virheitä, mutta Noora ja Pake sai aika paljon virheitä pois niin edellisiin peliin verrattuna. Hyökkäystehoissa on vieläkin varmaan vähän parantamista, mutta oleellisinta on se, että plus-minus-tilat on kuitenkin sama loppu kuin vastustajan laitojen. Tai eroa saatiin ainakin pienemmäksi. Hyvä, kiitoksia. Onko kysymyksiä? Se, mitä kysytään.
pelaamaan Eurocupeissa isoille yleisöille, isoissa areenoissa. HPK:n pelaajille ei välttämättä ole sitä samaa kokemusta niin paljon kuin teillä. Niin se just, että näitkö, että sillä olisi ollut joku vaikutus tuolla ottelulla? Kun te kuitenkin lähditte tämmöistä selkäseinää vasta, pystytte kuitenkin pelaamaan rennostumista kovaa. Mä itse asiassa itse mietin siinä, kun näin miten näki selkeästi, että HPK:lla vähän niin kuin ei ollut ehkä ihan paras päivä ja me pelattiin erittäin hyvin, niin itse mietin, että ei välttämättä ole helppo paikka tulla katsomaan Suomen mestaruutta, kun yleisömäärä tuplaantui normaali peliin ja niin varmasti oli heille uusi tilanne ja onhan heillä uusi tilanne torstainakin, sitten se mestaruus on meillekin kattavaa. Meillä on yksi kokemus tältä kaudelta tässä tilanteessa tänään ja toivon, että siitä on torstaina hyötyä ja niin yritetään saada toi Vilkkaa Huutosakki vielä mukaan sinne peliin, saataisiin lisää meininkiä. Tää oli kutsu. Tuleeko vielä muita kysymyksiä? Se vielä ottelu viimeinen pallo. Miku Maxen syötti aivan liian helppoa syötä. Noora pääsi lyömään yhdellä yhtä vastaan aika hyvästä passista. Niin oliko se tavallaan tiivistä tähän otteluun? Se kumpi pelkäs vähemmän virheitä? No joo, siitä. Ja nyt tästä virhemäärästä niin puhuttiin ennen peliä, että meidän nimenomaan laitureet, me pitää saada sitä pienemmäksi ja ohjeeksi otettiin nimenomaan, että me ei saada sitä pienemmäksi, jos me yritetään välttää virheitä, vaan meidän pitää olla rohkeampia, niin todennäköisesti virhemääräkin tippuu siinä vaiheessa. Ja ainakin Pake ja Nooran kohdalla kävi tänään niin, että ja sanotaan, että Leena, vaikka nyt on 14 virhettä, mitä siellä on 15 virhettä, niin jos ne tuli kumminkin selattiin, että tuleeko virheet ikinä hyviin paikkoihin, niin ei tule ehkä ratkaisevia paikkoja älyttömästi. Ja syöttöhän hänellä oli tänään hyvä ja siinä oli muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, siinä oli järkeä. Niin esimerkiksi toisen erän lopussa niin hän ei pistänyt lisää voimaa, kun sekin syöttö riitti. Kenen päätös oli se, että hän palaa takaisin hyppysyöttäjäksi? No, Tuomas kysyi tuossa samaa, niin mä en tiedä onko Vesku mitään puhunut, mutta uskon, että oma päätös. Ohjeeksi sanottiin syötössä, että pitää syöttää kovempaa ja rohkeammin ja erityisesti nostettiin pukuhuoneessa ennen peliä Leena ja Paken nimet esille, että heidän pitää syöttää rohkeasti. Leenalle periaatteessa saatiin vapaat kädet, syöttää hypäri tai hyppyleen, ne pitää syöttää kovaa. Tuleeko vielä kysymyksiä? Jos ei, niin Kiitoksia. pistetäänkö paketti? Pistetään.